Uusi maailmanjärjestys. Tavoite joo, mennään 2013. Uusi maailmanjärjestys. Tavoite joo, mennään 2013. Älkää ottako tätä nyt sellaisen maailmanmuotoklon profetiana. Me olemme todella unessa. Ajatus toppimisen unessa. Nyt on vain kysymys siitä, saammeko ihmiset keräämään kymmin suurin joukkoon, niin että suunta muuttuu. Toistaiseksi pelottavassa määrässä hallitsee tuo vanhailija, tuo ahnehtimme, tuo riistäminen, kulpakulttuuri, kerskakulttuuri. Jos ihmisessä tapahtuu vapautumista ja heräämistä, niin voidaan soveltaa ajatusta vapaaehtoisesta, suunnitelmallisesta yhteistoiminnasta yhteisöksille. Se on jotakin toista kuin se apinakulttuuri, tota mitä saako ne viljelleen. Koko elämän pelastaminen tällä planeetalla riippuu tästä, että ihmiset huomaavat todella, että he nukkuvat. Että heitä muutetaan. Että valtaosa siitä kulttuurista, josta me ylpeitä, pyrkii nukuttamaan meitä tuhoisaan uneen. Meillä ei ole enää hetkeäkään hukattavaa. Passivismin aika on ohi! Koko kansamme on herätettävä toimintaan. Se on meidän tehtävämme, pojat!